Näissä upeissa vuoristo- ja maalaismaisemissa sijaitsee Red Bull Ring, itse asiassa tuon metsän takana 10 minuutin matkan päässä. Tässä Spielbergissä asuu 5000 ihmistä ja majoituskapasiteetti on tietenkin sen mukainen. Viikonlopun ajaksi tänne kuitenkin odotetaan 100 000 ihmistä, joten vaihtoehtoja haetaan. Mä olin yhteydessä tsekkiläiseen Peteriin. Katsotaan, miten kaupunkilaismuidun käy. Mun muistikuvat telttailusta liittyy lapsuuteen ja Lovisan naisvoimistelijoihin, kun oltiin Lahden suurkisoissa ja asuttiin sellaisissa vähän pienemmissä teltoissa. Oli pirun kylmä ja makuupussissa. Nyt mulla on luvattu luksusmajoitusta teltassa. Katsotaan, mitä se tarkoittaa. Peter, here it is. Yeah, here it is, our tent village, GPtents village. Wow. So, and how many tents you have here? Actually, we have 230 tents. Yeah. Here in Spielberg, and next 50 tents in Assen for MotoGP at the moment. So we are running two locations at the same time. Wow. Okay. So, and how many people? Two people live in same. Yeah, two in people tent. In one tent. That means 460. Okay. Here, 460 people. From all around the world, from Canada, New Zealand, Venezuela, Japan, all around the world. Eli tää on se paikka, minne pitää tulla asumaan silloin, jos tulee varsinkin Itävaltaa Formula 1-kisaa. Ja tässä on kunnon racing-meininki. Mä tiedän, että Sami kameran takana ainakin tykkää. Majoittuminen leirintäalueella maksaa ostohetkestä riippuen 200-450 euroa per nenä. Se sisältää paitsi Ikean vaahtomuovipatjan petivaatteinen aamiaisen tervetuliaisdrinkin ja powerbankin puhelimen latausta varten. And how does it look now, like now, the weather forecast? It's going to rain. Yeah, so. Peterin mielestä pahin, mitä voisi tapahtua, on hurrikaani. How have you prepared for that? We are not prepared for that. You haven't? No, but yeah. We have enough beer. Olutta on varattu yhteensä 5000 litraa. No niin, tässä pesupaikalla ollaan. Tässä on kylppäri, missä pestää hampaat ja toimitetaan iltapesu. Sitten viedään tänne yöksi aamulla myös. Ja täällä on suihku. Täällä boilerissa lämmitetään lämmintä vettä ja sitä luvataan, että sitä on tarpeeksi, kuulemma pystyy suihkuttamaan ja niin lämmintä tulee, että ihan kuin olisi saunassa, jos haluaa. Let's go to the pub. Okay, time for a beer. Tää pääsee muuten lantaakin luomaan varmaan, nimittäin tää tuoksuu ihan lehmän lanta. Tää on 80 naudan karjatila ja 40 on piety tuonne vuorille, siksi aikaan GP-viikonlopun ajaksi. Ja tähän on rakennettu, tässä on yleensä traktoreita ja muita työkoneita, niin tähän on rakennettu nyt bubi. Ja äsken oli puhetta siitä, että hiljaisuus tulee siinä 10 maissa, niin kattokas. Tää kuitenkin tää bubi on auki 24 tuntia vuorokaudessa. Täältä saa juomaa, täällä oli sitä olutta, jos rupeaa sataa. Ja sitten tänne, täältä saa myös ruokaa. Ja sitten tuonne päähän tulee kuulemma screeni, että sieltä voi sitten seurata myös jalkapallon MM-kisoja. Yksi, joka hieroo varmasti käsiään, on tämä peltonsa vuokranut maanviljelijä ja karjanhoitaja. Formula 1 is okay on GP, so buona. Yes. Formula 1 on tosi jees ja MotoGP on kuulemma vielä enemmän jees. No niin, tässä se on mun kaksio. Wherever I lay my hat, that's my home. Mulla on tämmönen asumisranneke viikonlopun ajaksi. Täkki, tyyny, vessapaperia, saippua, pyyhkeet, kaikki olennainen. Ikeasta. Mä en halua miettiä, kuka näissä on viimeksi nukkunut. Mutta ensin nukkuu Memmu. Hyvää yötä. Toivottavasti nukkuu. Good morning. Good morning. I have a breakfast for you here. Oh, thank you. Beautiful, healthy breakfast as well. Wonderful. I get dressed and I come there. All right. Okay, enjoy. Thank you. Bye-bye. Bye. Mä selvisin yöstä. Just. Aika kova tuli yöllä vettä muuten. Lämpimiä voileipiä, kahvia. Ehkä tää on vähän special service, mutta kelpaa.